Saanenne esitellä. Tänään reagoidaan Lunaan. Oh my god, näit sä miten noin karvat pöntyy? Näin. Moi! Hello! Tervetuloa katsomaan uutta videota. Tänään mä oon täällä pitkästä aikaa Nellin kanssa. Ja me tehdään part 2 tohon videoon, jossa me reagoitiin Patrician kanssa meistä tehtyihin TikTokkeihin. Tänään me reagoidaan Nellin kanssa meistä tehtyihin outoihin ja hauskoihin TikTokkeihin. Näin on. Kyllä, me ollaan löydetty taas kaikenlaista jännää täältä TikTokin ihmeellisestä maailmasta. Olkaa valmiina järkyttymään, sillä nämä seuraavat matskut on sellaista settiä, että heikompien saattaa hirvittää. Joo. Hei, laittakaa peukut pystyyn, jos tykkäätte videosta. Muistakaa tilaa kanavat tuolta alta ja eiköhän aloiteta. Okei, tää eka TikTok on nyt susta. Mä en tiedä, ootko sä nähnyt tällaista aikaisemmin, mutta tästä lähtee. Hyi, toi näyttää ihan kauhealta. Totta, mä tykkään sit. Heinäsirkkoja! Hyi, laittaa sinne heinäs. Sinappia. Näyttää hyvältä. Mitä? Onko se joku Ernan paperikuva? Okei, hyvä, että mä en laittanut viestiä, koska mä en edes halunnut syödä tota. Siis mikä tää juttu on? Lasse Lasmandor. Mut siis ihana ajatus, että se kokkas mulle. Niin, mut miksi? Niinku, mikä tää idea oli? Mut onks tää loukkaava, että se kokkaisi mulle heinäsirkkoja ja kaikki tuommoisia? Ja miksi sulla on Ernan joku paperinukke siellä? Kuka tää on? Hei, ilmianna itsesi, haluamme tietää mikä homman nimi ja kuka olet. Okei, täältä tulee nyt heti toinen susta. Mä en tiedä, ootko sä nähnyt tätä, mutta tästä lähtee. Hän työnsi pyllyyn pähkinän. Hei! Hei! Mitä? Sekä pienen kännykän. Sari! Tota mä en ollut nähnyt ennen. Siis, ja tää on Nelli Orel fan käyttäjältä vielä. Aha, mä luulen, että toi on joku ihan semmonen meemikäyttäjä. No en mä tiedä, kuinka meemikäyttäjä tää Nelli Orel fan on, mutta se on oikein piirtänyt tohon niinku... Mä en tiedä, mitä niinku pitäis olla mieltä näistä niinku... Ihanaa, että joku silleen vaikka fanittaa ja tälleen, mutta noin fanivideot menee jostain tommosiksi. Mutta hei, tämän videon idea oli reagoida näihin outoihin videoihin, joten nää on niitä oudommasta päästä. Mm-hmm. Okei, no haluatko nähdä millainen mestariteos musta oltiin tehty? Mä haluun nähdä, ehdottomasti. Onks nää screenshotteja? Nää on screenshotteja ja huomaa. Toi on ilkeetä. Mut tääkin on joku fanikäyttäjä. Mä alan niinku epäillä näitä faneja ja fanikäyttäjiä. Yritättekö te vaan nolata meitä? Mut joo, upea Dere Dinser. Älkää ottako screenshotteja tästä videosta ja näistä ilmoista. Toivot kukaan ei silleen niinku rohkaistu tekee lisää tommosia. Kaiken mä oon nyt nähny. Okei, sitten oli paljon tällaisia, jotka oli tehnyt, että niin kuin näyttää sulta. Siis kaikki sanoo, että meiltäkin niin. Sanotaan, että me näytetään samalta. Siis mä lisäsin just eilen yhden TikTokin, niin mä sain siihen ihan sikana niin kuin viestejä. Katoin eka, että tässä oli Nelli Orel. Näytät ihan Nelli Orelta. Ottako Nellin kanssa siskoja? Nelli Orel. 2. Silleen, joo! En mun mielestä. Mä en edelleenkään ymmärrä. No en mä tiiä. Ehkä me pitäis taas tehdä videoidea. Tehdään semmonen päivä, jossa me yritetään tehdä niinku kaikki ihan silleen. Joo. Näytetään ihan samalta. Niin pukeudutaan, hiukset, meikit, niin, kaikki. Ihan kaikki. Hei, toi on ihan superhyvä idea. Laittakaa peukut, jos haluatte tollasen videon ja kommentoikaa alas, että näytetäänkö me teidän mielestä samalta. Se vois olla joku päivä 2. Niin. Hei, superhyvä idea. Niin. Mut joo, täältä tulee lisää sun kaksoisolentoja. Oi! Tenkun no Raija on teni iretanoa! Jupparai aiteni utao kikaseru tame nano ka jo! Ehette nano jo! Niin! Siis mä tiiän, mä seuraan tätä TikTokissa. Joo. Niin mun mielestä me ei näytä yhtään samalta. Mm. Mut en mä tiedä, siinä on vähän samaa vibaa kuin musta.
Mä en kyllä tiedä miten. Siis jotkut noista ilmeistä oli Loki oikeasti vähän silleen, mut sit taas ihan erilaiset hiukset ja meikit ja jotenkin. Tyyli ja kaikki. Mut jotain semmoista pientä. Siis mä hiffaan sen, meissä on jotain niinku niin. Samaa. Hmm. Tää, mikä tän nimi on? Pikku Janika. Mä seuraan sen TikTokkeisi. Mä oon ihan superfani siellä. Joo, mä en ollut siis ikinä nähnyt, mutta pitää laittaa korvan taakse ja käydä seuraamassa. Sitten täällä oli toinen. Hän ilmeisesti. Tän mä oon nähnyt. Joo. No toi näyttää mun mielestä jo vähän enemmän ehkä. Mut sit taas niinku... Musta tuntuu, että toi näyttää muut silloin, kun mä olin niinku nuorempi. Niin no joo, ehkä. Kun mä olin nuorempi, niin mulla oli tosi sillä erilainen. Niin. Vaikka nykyään. Niin, totta. No joo, ehkä jotain samaa silleen. Mut en mä tiedä, ehkä jopa ehkä enemmän tässä noi ilmeet, kuin tää toinen. Okei, seuraavaksi näette elävän meemin, elävän legendan, joka on luonut kaikkien aikojen TikTok-trendin. Pampulinnassa! Tos tuli niinku meemi. Joo, siis tällä hetkellä, tai itse asiassa eilen kun mä katsoin, niin tässä on 900 videota tehty tällä mun ja Mimin äänellä. Ja siis nää on ihan huikeita, ja siis joo, monet on varmaan jo nähnyt tän, jos olette TikTokissa, mut mä halusin ottaa tähän pari tällaista niinku, jotka oli tehnyt vielä oikein luovat videot tästä. Mä haluun nähdä. Mä oon siis nähnyt mun For You-pageit näitä niinku jälkeen. Joo, pääsin. Moi! Moi! Tervetuloa katsomaan uutta videota. Tänään me kuvataan pitkästä aikaa 24H-haastetta, eikä mitä tahansa haastetta, vaan me ollaan 24H... Pampulinnassa! Jee! Yeah. Ja sit tää oli kans ihan superhyvä. Moi! Moi! Tervetuloa katsomaan uutta videota. Tänään me kuvataan pitkästä aikaa 24H-haastetta. Kato toi ilme taas lopussa. Vaan me ollaan 24H... Pampulinnassa! Jee! Yeah. Toi on niin totta silleen, kun sun kaveris tulee kertomaan jotain ja vie sen hauskuuden siitä jutusta. Mut joo, siis noita on ollut oikeesti ihan paras kattoa. Siis tosta on tullut kunnon silleen, että joka paikassa kaikki laittaa mullekin vaan Pömppylinnassa. Mut kun ei Mimi edes sano siinä, että Pömppylinnassa, se sanoo ihan selvästi Pomppulinnassa. Niin mä ajattelin, mistä se Pömppylinna on siihen väännetty. Siis mä oon nähnyt, että ihmiset just kirjoittaa sitä Pomppulinnassa niin tosi oudosti. Siis mitä ihmettä, että ehkä mun pitäisi suunnitella jotain omaa merchia Mimin kanssa, vaikka jotain Pomppulinna teemasta. Semmonen paita, missä lukee Pömppylinnassa. Eikö se ole aika kova? Sullakin on omaa merchia, niin ensi videossa mä istun täällä, ei oo Palensiakaan, vaan on Pömppylinnassa. Okei, nyt tulee läppä. Nyt tulee läppä. Ootko valmis? Mä haluun nähdä. Ootte ehkä miettinyt, että miltä Nelli näyttäis kaljuna? Ei, mä oon nähnyt tän. Oikeesti mä kommentoin sinne jotain, et ei. Siis mä en oo ikinä miettinyt tällaista. Mä en tiedä, miksi joku muu on miettinyt. Mutta tässä me saamme nyt kaikki siihen vastauksen. Ei. Siis, kaiken mä oon nähnyt. Joo. Meistä on tehty niitä varvaspaljastuksia, nyt joo, on tullut jo paljon. Mitä seuraavaksi? Mä en halua tietää mitä seuraavaksi, mutta tää oli liikaa. Mut hei, tää on ihan hyvä, koska nyt mä tiedän, että mä en ainakaan itse halua ikinä shavea mun hiuksia pois. Se on niinku varmaa ton videon jälkeen. Hei, tää on kansikuva matskuu Nelli Kallio. Klikit tälle videolle pitää jostain saada. Viimeksi oli mun varpaat ja nyt se on sun kalju pää. Okei, seuraava video on todella surullinen. Ja melkein ihan herkistyn tässä sitä katsoessa. Ootsä valmis? Oon. Vuokrataan tai ostetaan mulle netistä poikaystävä. Tää saattais näyttää aika lupaavalta. Tällaisen toisen, josta tää on siis joltain mun vanhalta videolta. Ja joku oli tehnyt, että Eero ostaa poikaystävän netistä, kun kukaan ei halua sitä. Olen heartbroken. Hei, jotkut ei muista tota. Siis toi on ihan super vanha. Mä vuokrasin joltain, oliko se Fiverrista, että sä pystyit vuokraamaan itsellesi poikaystävän, joka lähetti sulle kaikki hyvän yön viestejä ja kaikki söpöi viestejä. Ja mä kuvasin siitä joskus videon. Niin, mut on roustattu jälleen kerran. Mä joudun ostamaan itselleni poikaystävän, kun kukaan ei halunnut mua. Sulla on niin ihania seuraajia. Joo!
Missä kaikki ihanat editit? Siellä oli siis Ellasta ja Helmistä oli niinku tuhansia no, ihania edittejä. Ihan ja mitä meistä oli? No tässä näkyy taas... Paljon juttuja ja noita ihme ruokakokkailu. Joo ja siis katoppas tätä. Ei. Toi on ilkeetä. Toi on tosi ilkeetä. Siis muutenkin, mä oon nähnyt ihan sikan semmosia edittejä, jos silleen vertaillaan eri niinku suomen tubettajia. Se on mun mielestä vähän ilkeä. Joo, ja sit kun emme kumminkaan silleen ite niinku kilpailla keskenämme. Me ollaan kaikki suurta yhtä ihanaa perhettä ja tykätään toisistamme ja tuetaan ja supportataan toisia, niin älkää tekään laittako meitä tolleen inhottavasti vastakkain. Hei Luna. Lunalle maistuu laukku. Joo. Mutta joo, semmoista. Semmosta. Apua, tää on vanha kuvio. Siis silloin kun me ollaan ekaa kertaa nähty ja kuvattu, niin sehän on ollut joku 12. No siis tyyli. Ehkä 14. No joo, mutta siis sä näytät ihan niinku babyltä. Niin. Niissä. Oikeesti. Mä, silloin kun me tutustuttiin, mä olin ihan lapsi niin. Oikeesti. Mikä tähän on eka juttu, mitä me ollaan kuvattu? Piilotus. Se menee nyt piilotuslistalle. Mutta nyt sut on Nelli exposattu. Täältä löytyy sun vanhoja kuvia. Okei, mä haluan kyllä nähdä. Okei, pitää scrollaa aika alas, et löytää noi kuvat. Mut no ei oo silleen pahoi. Siis kato miten söpö saattoo. No niin, mä olin just aloittanut YouTube-videoiden tekemisen. Ja sä tyyliin piirrät tos. Niin. Ja sit mä olin tommosessa suppailupaikassa. Siis mä muistan tyyliin ton kuvan. Et voi muistaa. Varmasti muistan. Jonnet ei muista ja mä oon aikamoinen Jonne. Otetaan hömpsy sen kunniaksi. Mulla oli mun tillityyli yksityisen sillä kun mä postisin noin. No jossain mä oon nähnyt sen joku kuvan. 12 tyyliin. Niin. Se on mun tyyli eka niinku selfie IG:ssä. Hei oikeesti, nyt pitää kyllä vähän miettiä tätä touhua, että löytyykö noit videoit vielä sieltä. Mun kanavat siis. Onko se piilot? Niitä pitää kyllä vähän nyt katsoa. Tässä oli nämä kaikki upeat editit, mitä me löydettiin tähän hätään. Siis kiitos, että teette ihan näitä. Ihan superkiva, että teette näitä. Näitä on niin kiva katsoa. Joo, ja vaikka nämä jotkut onkin vähän tämmösiä oudompia, niin kyllä niitä on silti oikeasti ihan superhauska katsoa. Ja sit laittaa just kavereille silleen, että mitä ihmettä täällä tapahtuu. Niinpä. Ja sit jos me nähdään paljon, että ihmiset tekee näitä editteja, niin ehkä voidaan kuvaa niinku toinen osa tästä. Pämpilinnästä! Hei, jos sä kun... Jos sä katsoit videon tänne asti, kommentoi videon salainen sana, joka on pomppulinna. Pomppulinna. Ja täältä tulee edellisen videon salaisen sanan shoutit. Rose Ruusu, Muumi Muki, aivan mahtava video ja hyvin tehty. Ja me voidaan itse asiassa ruveta suunnittelemaan sitä meidän kaksoispäivää. Niinpä, se on ihan idea. Ihan super hyvä idea. Joo, mutta me nähdään seuraavassa videossa. Moi moi! Bye. Bye.